Tervehdys! Tässä on ATV-lannoituskärry. Jokainen metsään investoitu euro tuottaa hakkuukierron aikana 2 euroa takaisin. Tältä pohjalta voidaan ajatella, että jokainen metsähehtaari kannattaa oikeassa vaiheessa lannoittaa. Suometsille se lannoitus voi olla jopa ennen uudistamista, uudistuksen yhteydessä tuhkaa uudistusalueelle ja kasvatusmetsissä tuoreilla kankaalla lannoittaminen muutama vuosi hakkuun jälkeen, väljennys- ja harvennushakkuun jälkeen on se kannattavin vaihtoehto. Kätevimmin metsänomistajalla omatoiminen lannoitus onnistuu tällaisella ATV-pönkkiäkäyttöisellä lannoitusvaunulla, jonka vaunun sisälle voidaan laittaa 700 kiloa lannoitetta. Tämän jälkeen luukku suljetaan, koneen ilmatiivis kansi kiinni ja tiivistetään. Sitten ajetaan lannoitusalueelle, käynnistetään puhaltimet ja levitetään uralta 2,5–10 metrin suihkulla lannoite metsään. Levitysmäärä voi olla 300–600–700 kiloa hehtaarilta. Noin puolessa tunnissa levittää hehtaarin lannoitteet tuollaiselle normaalimaastoiselle tuoreelle kankaalle.